Fyrk Fins. Okei, terve. Mun nimi on John C. Mä aloitan tän vlogaamisen nyt tänään. Vlogaamisen. Ja mä aloitan tämmösellä videolla, kun... Niin. Ei sillä oikeastaan oo nimeä, että mä vaan aloitan tän nyt tälleen, niin... Mä vähän kerron musta ja... Mä niin rakastan olla tässä kamera edessä, kun tää on mulle vaan niinku elämää. Sit mä laitan näitä videoita YouTubeen. Ja tää on jotenkin vaan niin arkea mulle, et ei oo mikään sen parempaa kuin vlogaaminen ja julkaista näitä videoita teille, että näette näitä. Ja mä oon tosiaan mun kaverin kanssa Lyykkaksen kanssa täällä näin Taimaassa, täällä Phuketissa ollaan nyt, ja viime yönä vedettiin kyllä lujaa, että hyvä, että tänne hotellille päästiin, ei oo kyllä mitään muistikuvaa, että oltais tultu tänne, mutta niin, mikäs sen parempaa kuin Stormfill. Mut tää mun eka video, tää jää nyt vähän tällaiseksi lyhyeksi varmaan, niin I catch you up next time. Carry my load, cause I know I gotta go my way.